Mä olen tutkijana museolla ja monesti multa kysytään, että no mitä mä tutkin? No tutkijan nimikkeellä voi tehdä montaa eri hommaa ja mulla se tarkoittaa täällä Varkauden museossa sitä, että mä esimerkiksi vastaan kysymyksiin, kun kysytään, että mistä joku kuva on tai onko vielä jotain materiaalia. Eli käytännössä vastaan tietopalvelukysymyksiin. Ja sit mun hommiin kuuluu paljon se, että mä luetteloin kuvia, eli kirjaan kuvia, että mistä se on ja kuka sen on ottanut ja asiasanoja, että kaikki voi löytää niitä tuolta meidän verkkopalvelusta. Ja sit niistä kuvista tehdään, niin kuin esimerkkinä mulla tässä on matka menneisyyteen kierros, jota sitten voi hyödyntää.